vaimota tohvelisankariaan. Vasen, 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 kaksi komea varuskuntaa vastaanottaa uuden sukupolven. Mielenkiinnolla odotamme, mitä tästä sanotaan. Ja Pirkko aloitti ykkösen kanssa. Se on mun elämäni ensimmäinen ykkönen tässä aina levyraadissa. Ne. Ja tota noin, mä sit musiikista niin paljon, onhan siinä rytmiä riitti varmasti enemmänkin arvoisesti, mutta mä en voi sietää näitä tämmösiä ivan sekaisia lauluja, joita niin kuin syötetään tämän meidän puolustusvoimain asiasta. Mä oon itse ihan, mä oon kadetin ja upseerin äiti ja tota noin, ja mä en tykkää.